Hyvä. Joo, tervetuloa. Hyvää iltapäivää kaikille. Tervetuloa RT:n kevään suhdannekatsaukseen. Käydään läpi tosi tiiviisti rakentamista. Mennään vauhdilla eteenpäin. Asiaa on paljon, mutta seuraamista helpottamiseksi niin käydään tämä katsaus läpi sillä tavalla, että katsotaan ekaksi vähän toimintaympäristöä. Sitten mä avaan teille sen tämän niin kuin ennusteen taustoja, miksi me ollaan mitäkin mieltä. Sitten käydään lyhyesti läpi muuta kuin asuntorakentamista ja sitten tullaan lopuksi asuntorakentamiseen ehkä vähän niin kuin useammalla kalvolla, ja sitten vedetään loppuun tämä vielä yhdellä kalvolla yhteen, niin tämmöinen on suurin piirtein päivän agenda. Päivän otsikko on kaksiosainen, se on kuuluu niin, että optimismi lisääntyy, rakentaminen hakee suuntaa, ja mä käyn tässä alkuun nämä kaksi otsikkoa läpi, eli mennään siihen niin kuin rakentamisen ennusteen ja meidän ennusteen taustoihin. Me ollaan tehty tässä vuoden kestäneen koronakriisin aikana 5 kertaa rakennusteollisuuden jäsenille tämmöinen koronakysely. Me tehtiin nyt tuoreen kysely tässä maaliskuussa ja me saatiin siihen 400 vastausta pitkin Suomea eri maakunnista, eri toimialoilta, eri yrityksistä. Ja mä oon nostanut tähän yhden keskeisen kysymyksen sieltä. Tässä on kysytty yrityksiltä, että kuinka paljon koronakriisi haittaa yrityksen liiketoimintaa. Ja tässä kun katsotte tätä vasemmanpuoleista kuviota, niin oikeastaan voi sanoa, että koronakriisin tämä epävarmuus alkaa helpottamaan myös rakennusteollisuudessa. Kuviota luetaan sillä tavalla, että tuolla, jos katsotte tätä vasemmanpuoleista laatikkoa, niin siellä aika juoksee eteenpäin ja eteenpäin vaaleista tummaan, eli vaalea kertoo tuosta tilanteesta juuri nyt, ja sitten on kaikista tummin palkki on vuoden lopun tilanne. Eli kuvion tulkinta on se, että kun vuosi kulkee eteenpäin, niin niiden vastausten lukumäärä tai niiden yritysten lukumäärä, jotka sanoo, että tilanne haittaa, niin vähenee ja niiden vastausten lukumäärä sanotaan, että ei haittaa, niin kasvaa vuoden loppuun mennessä. Ei sinänsä varmaankaan yllättävä tulos ottaa huomioon koko niin kuin talouden ja optimismi lisääntyy koko taloudessa, mutta joka tapauksessa koronakriisi ja epävarmuus helpottaa myös rakentamisessa. Se on selvää, että tämmöinen kysely voi mennä ihan päivässä tai kahdessa vanhaksi, jos tautitilanne ryöpsähtää yhteiskunnassa pahaksi, niin se kyllä näkyy sitten totta kai työmaillakin, mutta joka tapauksessa tällä hetkellä niin koronakriisi ja epävarmuus helpottaa. Ja jos tätä vasemmanpuoleista maaliskuun kyselyyn vertaa tuohon marraskuun kyselyyn, niin siitä näkee selvästi, miten nämä vastaukset jakautuu tässä maaliskuussa paljon tasaisemmin. Tuossa marraskuussa eri toimialat, eri yritykset oli hyvin erilaisessa tilanteessa, mutta nyt ehkä se niin kuin suunta on useammalla yrityksellä sama, ja se on niin kuin ikään kuin parempaan sen epävarmuuden osalta. Tässä samaisessa kyselyssä me kysyttiin yksinkertaisesti, että miten tartuntojen määrä on kehittynyt toimipisteissä viime syksyyn verrattuna. Se on tämä vasemmanpuoleinen kuvio. Vastaus oli aika yksiselitteinen. 85% yrityksistä sanoi, että tartuntojen määrä ei ole kasvanut viime syksyyn verrattuna lainkaan. No jälleen kerran kysely voi mennä päivässä kahdessa vanhaksi, tai tämä tulos voi mennä päivässä kahdessa vanhaksi, mutta voidaan kuitenkin tehdä se tulkinta toistaiseksi. Tautitilanne on ollut työmailla aika hyvin hallussa. Oikealla puolella on kyselyn tulos samaisesta kysymyksestä. Me kysytään siinä kyselyssä paljon erilaisia tuotantoa haittaavia tekijöitä. Ja yksi kysymys siellä on, että miten nämä omaehtoiset koronarajoitukset haittaa työmaiden tai toimipisteiden tuotantoa. Niin tästä näkyy, että kun ollaan edetty tänne 5. kyselyyn, niin tätä haittaa on koettu yhä enemmän näistä omaehtoisista koronarajoituksista. Eli yritykset kyllä varautuu siihen pahenevaan epidemian tilanteeseen. Tautitilanne on toistaiseksi hyvä. Ja yritys varautuu siihen tähän epidemian niin kuin pahenemiseen, eli työmaat pyritään pitämään auki. Oletus meidän ennusteessakin on se, että asiat menee yhtä hyvin kuin ne meni viime keväänä, mutta tietysti kukaan tätä tautitilannetta ei pysty kovin varmasti ennustamaan. Mutta eli optimismi lisääntyy. Optimismi lisääntyy myös ihan niin kuin näissä talouden pehmeissä mittareissa, eli tässä on rakentamisen suhdannekello tammikuulta 2021. Tämä suhdannekello kertoo kahta tarinaa tätä tilaisuutta varten. Tämä on siis suhdannekello, siis semmoinen, voisiko sanoa, suhdanteen helpottamiseen tehty väline, jossa joku toimialan tilanne voidaan sijoittaa niin kuin joko nousuun, suhdanne huippuun, suhdanne laskuun tai suhdanne pohjaan. Ja tällä hetkellä niin aika moni
toimiala on tuolla suhdanne pohjassa Suomessa menossa suhdanne nousun suuntaan, mutta suhdanne pohjalla yleensä aika moni on, niin on rakentaminenkin. Rakentamisen suhdannetilanne tällä hetkellä on aika heikko, mutta jos katsotte sitä, että mihin suuntaan rakentamisen suhdanne tilanne on menossa, niin se on menossa tänne suhdanne nousun suuntaan. Eli rakentamisessa tilanne on heikko, mutta parempaan suuntaan ollaan menossa. Eli optimismi täällä niin kuin näillä talouden mittareillakin lisääntyy. Toinen ehkä tätä ennusteen taustaa varten oleellinen asia on muistaa se, että rakentaminen on ollut laskevassa suhdanteessa jo tuolla niin kuin vuonna 2000, tai vuosina 2018-2020. Eli ennen koronakriisiä meidän suhdanne oli jo laskeva. Se on ehkä hyvä huomata, kun tehdään nyt ennusteita, jotka suuntautuu enemmän tai vähemmän tuonne uuteen normaaliin, tai ehkä ihan koronakriisin jälkeiseen aikaan, mutta ainakin uuteen normaaliin on hyvä muistaa se, että tässä suhdannetoimialalla oli jo laskeva ennen koronakriisiä. Tultiin täältä 2018 huippuvuosista pikkuhiljaa suhdanne huipusta tänne suhdanne laskuun, ja katkoviivalla mä oon merkannut teille sen, että miten koronakriisi vaikutti yritysjohtajien tunnelmiin, eli nehän pamahti sitten, voisiko sanoa, toukokuussa niin kuin ikään kuin yhdessä yössä tänne pohjalukemiin, ja siellä me ollaan sitten pyöritty enemmän tai vähemmän, mutta että tosiaan nyt optimismi rakentamisessakin lisääntyy, niin kuin se lisääntyy muussakin taloudessa. Eli tilanne, niin kuin toimintaympäristö tai yritysten fiilikset, niin oli tuossa oikeastaan, mitä tulee koronaan ja sitten yleiseen suhdannekehitykseen. Tietysti tällä hetkellä ne kaksi asiaa menee varsin käsi kädessä. Toinen tai yksi kolmas toimintaympäristöön liittyvä seikka liittyy ennen kaikkea tähän niin kuin maailman ulostuloon tästä niin kuin pahimmasta koronakriisistä ja kustannusnousu näyttää olevan aika kovaa tässä tultaessa tästä koronakriisistä ulos. Tässä on vasemmalla puolella rakennuskustannusten vuosimuutosta vuodesta 2017. Tässä näkyy hyvin se, että miten meidän rakennusalan kustannuskehitys on ollut varsin hidasta tuolta ihan vuodesta 2019 lähtien. Viime vuonna rakentamisen kustannukset väheni vuosittain 0,5%, mutta nyt kun tultiin tänne tammikuuhun, niin rakennuskustannukset lähti ainakin tähän viime vuoteen nähden aika kovaan nousuun. Nousu selittää tässä tietyt tekniset tämmöiset tilastointiinkin liittyvät seikat, mutta jos me yritetään vähänkään kurkata tänne niin kuin kriisin jälkeiseen, pahimman kriisin jälkeiseen maailmaan, niin se onnistuu ehkä näillä, jos katsotaan näitä maailmanmarkkinahintoja, nämä tulee nämä maailmanmarkkinahinnat tuolta jenkkilöistä, futureja, jotka kuvaa öljyn, kuparin ja puutavarahintaa, mutta eipä me Suomessakaan näitä kuparin ja öljyn hintoja määritellä, joten varmaan kelpaa aika hyvin tähän ennakointiin, niin näistä nähdään, että tämmöiset keskeiset talonrakentamiseen liittyvät raaka-aineet on ollut varsin kovassa nousussa, varsinkin tässä tämän vuoden puolella. Kuparia juoksee seinien sisällä, kaikissa sähkölaitteissa puulla rakennetaan seinää, kattoa, yleisin rakennustarvike öljyllä kattoja, teitä ja niin päin pois. Että ihan keskeiset kustannustekijät näyttää olevan maailmalla aika kovassa nousussa. Tämä on varmaan sellainen asia, mikä niin kuin tätä koronakriisin jälkeistä maailmaa viitottaa aika monella toimijalla, ei pelkästään rakentamisessa näitä samoja raaka-aineita käytetään ylipäätänsä teollisuudessa. Korkojen nousu ei huoleta niinkään, mutta että ehkä näin raaka-aineen intoihin näyttää olisi tulossa kovia nousuja. Siinä semmoinen yleinen toimintaympäristöön liittyvä analyysi. Se keskeinen viesti on siitä, että optimismi lisääntyy, niin se lisääntyy sitten rakentamisessakin. Toipuminen on kesken ja niin kuin iso varoituksen sana tietysti pitää antaa siitä, että asiat voi muuttua nopeastikin. Esimerkiksi korjausrakentamisessa toipuminen on tietysti kesken, että todennäköisesti tulee hidastumaan, mutta että toistaiseksi työmaiden toiminta on jatkunut ennallaan. Ja tietysti oletus on se, että parhaamme tehdään ja koitetaan päästä yhtä hyvään tulokseen kuin viime keväänä. No sitten ennusteen taustoihin. Suomi pärjännyt paremmin kuin muut maat koronakriisissä, näin on myös rakentamisessa. Kriisin vaikutukset tuotantoon on jäänyt varsin pieneksi rakentamisessa, ja tässä on kuvio, joka kuvaa itse varsin hyvin sitä, että meidän niin kuin ennusteen lähtötilanteita ja koko tätä toimialan tilannetta. Täällä on rakentamisen määrä, joka menee tuossa tummansinisellä palkeella tuolla alhaalla. Vuosimuutoksista on kysymys. Sitten olen päälle piirtänyt bruttokansantuotteen kehityksen punaisella, ja sitten on vielä tuo rakennusalan yritysjohtajien ilmaisema luottamus tuossa päälle, myös piirrettynä päälle tämmöisen vaalean sinisellä. Ja tämä kuvio kertoo kahta tarinaa. Se kertoo nyt ensinnäkin sitä, että jos te katsotte tätä rakentamisen määrän pudotusta täällä viime vuoden puolella, niin kyllähän tämä on varsin mitätöntä verrattuna moneen muuhun toimialaan. Tämä on varsin hyvä suoritus verrattuna esimerkiksi tuonne finanssikriisin aikoihin
tämä on hyvä suoritus verrattuna vaikka tuohon bruttokansantuotteen pudotukseen. Eli rakentamisen, sen kriisin vaikutuksen rakentamisen tuotanto on jäänyt varsin pieneksi. Sitten jos me katsotaan tuota yritysjohtajan luottamusta, niin tästä nyt nähdään se, että me ollaan ensinnäkin tässä 2018 jälkeen oltu, tämä rakennusyritysten luottamus on ollut aika lailla irrallaan tästä varsinaisesta tuotannosta ja BKT:stä, BKT-kehityksestä. Jos katsotaan sitten, mitä koronakriisin jälkeen on tapahtunut, niin tästä näkee hyvin selvästi se, miten koronakriisi on lyönyt niin kuin voisiko sanoa, ylimääräiset ilmat pihalle rakennusalan yritysten luottamuksesta. Mun tulkinta on se, että voidaan ajatella, että rakennusliikkeiden tai rakentaminen hakee tällä hetkellä suuntaa. Jos me katsotaan, tai kun katsotaan eri rakennuslajeja, niin huomataan, että siellä on aika paljon epävarmuuksia, mitä tulee tähän koronakriisin jälkeiseen aikaan. Eli ensimmäinen tulkinta on se, että rakentaminen hakee ikään kuin rakennusliikkeet, rakentaminen hakee suuntaa tästä koronan jälkeistä suuntaa. Sitten toinen tulkinta on se, että jos katsotaan historiaa tätä rakentamisen luottamusta, niin sehän on noudatellut täsmälleen tätä BKT, ja se on noudatellut varsin hyvin tätä rakentamisen määrää. Eli toinen tulkinta on se, että tässä uudessa normaalissa tästä eteenpäin vähänkään pidemmällä aikavälillä, niin bruttokansantuote, nämä tavallaan talouden normaali perusfundamentit taas määrittelee aika paljon tarkemmin tämän rakentamisen kehitystä jatkossa. Toinen rakentamisen tähän meidän ennusteeseen liittyvä taustatekijä, josta ei pääse karkuun, ei sitten millään, on laskeva lupakehitys. Tuossa on punaisella piirretty myönnettyjä rakennuslupien määrä. Alapuolella huitelee uudistuotannon määrä ja sitten sitä vähän, voisiko sanoa, perässä seuraa sitten rakennusalan liikevaihto. Eli yksinkertainen ajatus on se, että meidän uudistuotanto ja liikevaihto koko rakentamisen määrä tietysti myönnettyjä rakennuslupia seuraa. Ja vaikka talous on kääntynyt nyt kasvuun, niin kovin ikään kuin kauhean positiivista ennustetta rakennusalalle ei voi antaa, jos rakennusalan yritysten luottamus on matalalla tasolla ja myönnettyjen rakennuslupien määrä laskee. Eli vaikka niin kuin kohti hyvää ollaan menossa, niin tämä laskeva lupakehitys ja yritysten heikko suhdannenäkymä pitää tämän meidän ennusteen tässä lähivuosina laajemmeena. Eli tämmöiset niin kuin taustafundamentaalit avattuna teille tätä ennusteen taustaa vasten. Se pyrkimys on siis kertoa nimenomaan suhteuttaa tämä toimiala, joka varsin hitaasti liikkuu tässä, tai hitaammin liikkuu kuin moni muu toimiala tässä taloudessa, niin suhteuttaa tähän positiiviseen suuntaan, mihin Suomen talous ja koko maailman talous on menossa. Se iso kysymys on se, että kun meillä taloudessa on ilman muuta meneillään rakennemuutos, meidän on niin kuin aikalaisina aika hankala sitä aina tunnistaa, mihin kaikkialle ne muutokset tiet johtaa, mutta joka tapauksessa on selvää, että tämän koronakriisin jälkeen, tai meillä on rakennemuutos menossa ja ehkä rakentaminen niin kuin varmaan niin kuin pitkällä aikavälillä on se aika lailla se rakennemuutoksen keskiössä jopa. Mutta se kysymys on, että mikä on se rakentamisen perustaso tässä uudessa normaalissa. Me ollaan rakennettu Suomessa aika paljon enemmän kuin keskimäärin Länsi-Euroopassa. Meidän rakentamisen volyymi osuus BKT:stä on ollut paljon suurempi. Me ollaan rakennettu enemmän kuin Länsi-Euroopassa keskimäärin. Niin se kysymys kuuluu, mikä on rakentamisen perustaso tässä uudessa normaalissa. Siihen liittyy aika paljon kysymysmerkkejä. Niitä on avattu tuolla meidän suhdannekatsauksessa. Niitä on tässäkin esityksessä sitten, kun tämä lähtee jakoon tämä esitys. Siellä on niitä kriittisiä kysymyksiä, jotka tähän rakentamiseen liittyy. Mutta niin kuin tuossa äsken havaittiin, niin kyllä se aika pitkälti liittyy siihen, että miten meidän yhteiskunta pärjää, miten meidän BKT kehittyy, mikä on se meidän kunnianhimo tämän suomalaisen yhteiskunnan kehittämisessä. Niin aika pitkälti sitä taustaa vasten me voidaan pelata sitä, että miten tämmöinen iso toimiala, lähes 200 000 työllistävä toimiala tulee pärjäämään jatkossa. 60% investoinneista tulee rakennusalan kautta. Eli varsin tärkeä kysymys on se, että mikä on se rakentamisen volyymi tulevaisuudessa. Siihen ei kenelläkään ole vastauksia vielä tässä kohtaa, mutta jos katsotaan sitä, että me ollaan rakennettu pitkään enemmän kuin Keski-Euroopassa tai Länsi-Euroopassa noin keskimäärin, niin ehkä se etumerkki helpommin on negatiivinen ainakin niin kuin kaikissa hankalissa muutostilanteissa tästä eteenpäin. Eli tullaan niin kuin sen hidastumisen kautta tänä vuonna, voisiko sanoa siihen muun talouden kylkeen. Se tulee sieltä laskevasta lupakehityksestä ja se tulee sieltä heikosta yritysten luottamustasosta tällä hetkellä. Sitä näistä kahdesta asiasta ei pääse karkuin ja ikään kuin se ennuste on siinä mielessä suhteellisen vaikea. Tämä Suomen talouden suorituskyky tulee jatkossa määrittää rakentamisenkin perustasoa taas tarkemmin. Sitten käydään läpi ihan nopeasti eri
eri toimitilan rakentamisen tai oikeastaan muun kuin asuntorakentamisen ennusteen, ja sitten sen jälkeen hypätään siihen varsinaiseen asuntorakentamisen ennusteeseen. Ja meillä on tässä ennusteessa otettu julkinen palvelurakentaminen, liike- ja toimistorakentaminen ja teollisuus- ja varastorakentaminen. Ja aloitetaan julkisesta palvelurakentamisesta. Toimitilapuolesta on ollut paljon niin kuin puhetta, siis ylipäätänsä toimitilan muutoksesta on ollut hirveän paljon puhetta, totta kai liike- ja toimistopuolen epävarmuuksien takia. Me emme tule elämään mitenkään toimitilattomassa maailmassa tästä eteenpäinkään. Me tarvitaan teollisuuden kiinteistöjä, me tarvitaan liiketiloja, mutta se on ihan selvää, että kun me katsotaan nyt rakentamista tällä hetkellä meneillään olevaa rakentamista ja me katsotaan ennustetta, niin nämä kaksi, asuntorakentaminen ja toimitilan rakentaminen, tulee ikään kuin eriytymään, kulkemaan vähän eri polkuja tässä lähiaikoina. Mutta toimitilattomaan maailmaan me emme suinkaan ole menossa, että jatkossakin tarvitaan niitä kilpailukykyisiä ratkaisuja toimitilan rakentamisessa. Julkinen palvelurakentaminen on ollut pitkään. Tässä on siis kuviossa julkinen palvelurakentaminen, me ennustetaan aloituksia, eli punaista käyrää tuolla. Ja julkinen palvelurakentaminen on ollut varsin korkealla tasolla, voisiko sanoa hyvin pitkään. Julkinen rakentaminen, etenkin sairaalan rakentaminen tai sairaalan rakentaminen, joka on meidän julkista rakentamista pitänyt korkealla tasolla pitkään, niin on varsin ikään kuin neliöhinnaltaan kallista rakentamista. Meillä tulee jokuisen vuoden pysymään vielä korkealla tasolla julkinen palvelurakentaminen isojen sairaalahankkeiden johdosta. Meillä on pohjoisessa, länsirannikolla ja eteläisessäkin Suomessa isoja sairaalahankkeita vielä tulossa. Koulujen rakentaminen meidän ennustajaksolla tulee molempina vuosina kasvamaan. Keskitytään ilman muuta tuonne kasvukeskuksiin. Tämmöinen kokoontumisrakentaminen on tietysti tällä hetkellä koronakriisin epävarmuuden kourissa, mutta myös kokoontumisrakentamista tullaan näkemään lähivuosina. Eli tälle vuodelle pieni notkahdus tuonne julkiseen palvelurakentamiseen, mutta ensi vuonna sitten taas kasvu jatkuisi jo hieman. Liike- ja toimistorakentamisessa ennusteen, jos katsot tätä punaista käyrää, niin tietysti ennuste näyttää aika tylsältä ja kuvaa nyt ennen kaikkea sitä, että liike- ja toimistorakentamisen ennustaminen on tällä hetkellä varsin hankalaa. Liike- ja toimistorakentaminen, varsinkin liikerakentaminen, on ottanut tässä niin kuin koronakriisissä, voisiko sanoa eturintamassa, ne iskut vastaan. Ja tällä hetkellä meidän ennuste näyttää varsin maltilliselta, mutta on selvää, että esimerkiksi toimistorakentamisen puolella tämmöiset hyvien liikenneyhteyksien varrella olevat toimistorakennut, niiden rakentaminen tulee tässä jossain vaiheessa jatkumaan. Mutta voisiko sanoa, että epävarmuus varsinkin liikepuolella tulee jatkumaan vielä pidemmän aikaa. Suomi otti viime keväänä 5 vuoden digikehitystä vastaavan loikan niin kuin yhdessä keväässä, ja tämä koronarokote ei tule palauttamaan tätä vanhaa maailmaa mitenkään ennalle, ainakaan kovin nopeasti. Mutta niin kuin sanottu, niin toimitilattomaan maailmaan me ei olla Suomessakaan menossa. Mutta epävarmuus tulee jatkumaan tämän liike- ja toimistorakentamisessa vielä jonkin aikaa. Valopilkkuna näissä isoissa tai toimitilan rakentamisessa teollisuus- ja varaston rakentaminen. Jos katsotaan esimerkiksi EK:n investointitiedustelua, niin sieltä nähdään, että teollisuuden kiinteät investoinnit olisi kasvamassa semmoista 10% luokkaa lähiaikoina. Suomessakin on kuultu isoista metsäteollisuuden hankkeista. Niiden hankkeiden ennustaminen kovin tarkkaa tai niiden ajattaminen tänne ennustajaksolle on aika hankalaa, mutta päivänselvää on, että teollisuudessa investoinnit kasvaa. Lisääntyy tässä ennustejaksolla. Eilen, vai olisiko toisessa päivänä, oli hyvä uutinen myös vähittäiskaupan verkkokaupan kasvusta. Päivittäistavarakaupan verkkokauppa kasvoi 100 miljoonasta 400 miljoonaan euroon yhdessä vuodessa, mikä tulee tarkoittaa tuonne varastorakentamisiin varmasti kasvua. Eli meillä teollisuusrakentaminen, maailmankaupan ja teollisuuden investointien piristymisen jäljessä tulee kasvamaan, ja meillä ja tuolla varastorakentamisessa on kasvua meidän ennusteessa molemmille vuosille. Eli teollisuuden ja varastorakentaminen kääntyy kasvuun. Näin ollen meidän ennusteessa tuo toimitilan rakentaminen toipuu, koska sanoin niin ensi vuonna sitten viimeistään, ja se tapahtuu sitä kautta, että maailmankauppa elpyy ja teollisuuden investoinnit kääntyy kasvuun, ja vaikka tämä yhdessä keväässä otettu 5 vuoden digiloikka painaa liiketoimistorakentamista hyvinkin voimakkaasti vielä. Ei varmaan päästä niin kuin mitenkään siihen selvyyteen maailmanmenosta ennen kuin tämä koronakriisi kunnolla helpottaa, mutta että sielläkin niin toimitilattomaan maailmaan ei mennä, ja ensi vuonna sitten käännetään vähän kasvua. Sitten hypätään asuntorakentamisen puolelle.
voisiko sanoa, että asuntorakentaminen teollisuuden ja varastorakentamisen tavoin on ollut semmoinen niin kuin valopilkku tuolla kaikkien negatiivisten talousuutisten joukossa. Asuntomarkkinoiden kehitys on ollut hyvin vahvaa tästä kriisistä huolimatta. Voi sanoa, että asuntomarkkinoilla niin kuin tätä kriisiä ei nähty ollenkaan, ja se kehitys, asuntomarkkinoiden kehitys on poikennut niin kuin aikaisemmista kriiseistä ihan merkittävällä tavalla. Meillä tietysti mitään systeemistä finanssikriisiä ei ollutkaan, mutta siitä huolimatta niin asuntomarkkinat on mennyt ihan vastavirtaan näiden negatiivisten talouden uutisten joukossa. Kysymys kuuluu, että mitä sitten jatkossa, mikä on se asuntotuotannon taso tänä vuonna, ensi vuonna, nouseeko korot, mitä korkojen nousu tarkoittaisi, jatkuuko kaupungistuminen, jatkuuko alueiden eriytyminen, kiihtyykö hintojen eriytyminen, mitenkään vuokrakehitykseen, mitenkään asuntosijoittamiseen ja mitä se lainsäätäjä tekee. Nämä on mun mielestä sellaisia kysymyksiä, mihin tietysti ei ole ihan varmoja vastauksia, mutta että mitkä viitoittaa sitä asuntomarkkinoiden kehitystä, voisiko sanoa varsinkin tänä vuonna, mutta myös tuossa jatkossa. Eli vahvaa on ollut, mutta mitä jatkossa, niin käydään sitä nyt sitten läpi. Tässä on meidän asuntotuotantokyselystä keväältä 21. maaliskuulta asuntotuotantokyselystä vastaukset näihin myynnissä olevien asuntojen lukumäärään, ja se iso kuva oikeastaan on se, että myynnissä on varsin vähän asuntoja, eli se konteksti on se, että talous on meillä kääntymässä kasvuun, mutta asuntomarkkinoilla käytännössä tarjolla niukkuutta. Tässä on vasemmalla puolella myynnissä olevien asuntojen määrä tammikuussa verrattuna aikaisempiin 2015 lähtien vuosien kyselyihin, ja verrattuna muihinkin sitten vuoden aikana tehtyihin asuntotuotantokyselyihin, nähdään se, että myynnissä olevien asuntojen määrä, uusien myynnissä olevien asuntojen määrä on varsin vähän. Jos katsotaan ihan valmiita asuntoja, siis avaimet kouraa ja sohva sisään valmiita myynnissä olevia asuntoja, niin myös täällä valmiiden myynnissä olevien asuntojen määrät on varsin matalalla tasolla. Maaliskuussa oli 763 asuntoa myynnissä. Yleensä keskiarvo on ollut semmoista 1200 suuntaan. Eli talous on kääntymässä kasvuun ja asuntomarkkinoilla on tarjolla niukkuutta. No, sen on tietysti asuntorakentajat huomannut, kuluttajan asunnonostohalut on ollut koko ajan varsin korkealla tasolla, mutta ennen kaikkea asuntorakentajat on huomannut sen, että totta kai, että talous kääntyy kasvuun, epävarmuus helpottaa, niukkuutta on tarjolla. Kun katsotaan meidän asuntotuotantokyselyä maaliskuulta, tässä on arvioitu yritysten arviot asuntoaloituksista tälle vuodelle täällä ihan oikean puolimmaisessa reunassa, niin täältä nyt nähdään se, että asuntorakentajat varautuu varsin vilkkaaseen vuoteen. Tämä kyselyhän ei siis kata koko asuntorakentamista, tämä ei kata kaikkia yrityksiä. Tämä painottuu pikkasen isompien yritysten suuntaan, eli tämä voi vähän niin kuin tätä tarinaa vinouttaa, mutta ei kauheasti. Viime vuonna asuntorakentajat koronakriisin jälkeen sanoi, että tässä kyselyssä, että rakennetaan yhtä paljon kuin edellisenä vuonna, ja niinhän ne rakensikin suurin piirtein yhtä paljon. Nyt ne asuntorakentajat vastaavat edelleen rakentamansa hyvin paljon, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on ehkä niin kuin varautuminen siihen kysyntään. Mutta niin tai näin, niin asuntorakentajat varautuu varsin vilkkaaseen vuoteen. Sekä kuluttaja että se sijoittajakysynnän arvioidaan kasvavan tässä meidän kyselyssä. Tämä kasvu hajaantuu pitkin Suomeen, mutta se hajaantuu ehkä ennen kaikkea niin kuin Helsingin ulkopuolelle. Eli Helsingissä, jos katsotaan lupakehitystä, niin kehitys, voi sanoa, että Helsinki ehkä tällä hetkellä vähän alisuorittaa. Meidän ennuste tälle vuodelle on semmoinen 37 000 asuntoa, ensi vuonna aloitettaisiin 34 000 asuntoa. Viime vuoshan oli siis aivan niin kuin huikea suoritus. Se viimeinen kvartaali asuntoaloitukset, asuntoluvat pomppasivat semmoinen 20% syyskuusta lähtien. Oli varsin vilkasta. Viime vuosi oli aika monen vaiheen vuosi asuntorakentamisessa, jos alkuvuonna odotukset oli viime vuoden alkupuolella, siinä alussa varsin kovat. Sitten tuli korona, asuntokauppa pysähtyi, asuntorakentaminen pysähtyi, koska asuntoaloitukset pysähtyi täysin. Keväällä kesällä huomattiin, että kyllähän tämä tästä. Syksyllä huomattiin, että nyt sitä niukkuutta on ihan tosissaan tarjolla. Asuntoaloitukset kääntyi kasvuun. Päästiin siihen 41 000 asuntoon, mikä on reilusti enemmän kuin vaikkapa meidän ennusteessa. Laskeva ennuste meillä kuitenkin on olemassa, tai on voimassa 37 000 asuntoa, sitten 34 000 asuntoa. Se tulee tuolta vapaarahoitteisen kerrostalorakentamisen hidastumisesta. Pientaloille on ennuste tässä meidän ennusteessa niin kuin selvää kasvua. Se on nähty tuolla pientaloteollisuuden kyselyissä, jos katsotaan pientalojen hintakehitystä, koko kysyttää, niin pientaloille on ehdottomasti niin kuin tulossa selvä kysynnän kasvu. Mutta hidastuu maltillisesti
sijoittajakysyntä, kuluttajakysyntä ennallaan, mutta hidastuu tämä vapaarahoitteisen kerrostalotuotannon vetämään. ARA-tuotanto oli viime vuonna elvyttävää, kovat valtuudet ARA-tuotannossa. Tänä vuonna pysytään suurin piirtein samalla tasolla, mutta ensi vuodelle varmaan tulee painetta sitten pienentää siellä ARA-puolen tuotantomääriä. Mutta että maltillinen hidastuminen. Ja jos sitä joku hidastaa tätä tai haittaa tuotantoa, kun viime marraskuussa me kerrottiin asuntotuotantokyselyn ja meidän rahoituskyselyn tuloksia noiden, miten rahoitus on kiristynyt asuntorakentamisessa. Se tilanne edelleen on aika kireä asunto RS-rahoituksen puolella, mutta joka tapauksessa rahoituksen tilanne on parantunut huomattavasti. Meillä on ne vanhat klassikot täällä haittaamassa asuntotuotantoa, eli se on ensimmäisen, toisen ja kolmannen kerran tonttipula pääkaupunkiseudulla, tonttikustannuksen tonttipula muualla maailmalla. Eli jos tässä niin kuin jotain haittatekijöitä tässä kahden vuoden aikana on havaittavissa, niin tullaan taas takaisin tähän tonttipulaan pääkaupunkiseudulla ja oikeastaan koko Suomessa. No sitten kysymys vielä, niin kuin nopea kysymys siitä, että jakaako tämä korona nyt meidän asuntomarkkinat sitten jollain tavalla uudestaan, mikä on tämän koronan niin kuin lyhyen aikavälin ja pitkän aikavälin vaikutukset, niin jakaako korona asuntomarkkinat uudestaan? Se vastaus on oikeastaan, että ei se lyhyellä aikavälillä jaa uudestaan. Se iso muutos tapahtui jo tuossa finanssikriisissä tai finanssikriisin jälkeen. Tässä on asuntojen hintojen muutos kunnittain vuosina 2007, 2010, 2015, 2016 ja 2019. Tämä kuvion opetus on, tarina on se, että ennen finanssikriisiä meillä asuntojen hinnat kasvoi lähes kaikissa maakunnissa. Homma muuttui finanssikriisin jälkeen voimakkaasti. Taustalla on ennen kaikkea se, että korot on pysynyt matalalla finanssikriisin jälkeen. Mutta siis jos ennen finanssikriisiä lähes kaikissa kunnissa asuntojen hinnat on kasvanut finanssikriisin jälkeen, kehitys on muuttunut ihan huomattavasti toisenlaiseksi. Nyt se kysymys, että jakaa korona-asuntomarkkinat uudestaan, ei jaa. Meillä edelleen korkotaso pysyy matalana. Kysymys, nouseeko korot lähiaikoina? Siitä on ollut paljon keskustelua, ilmassa on paljon koronan puolesta tai koron nousun puolesta puhuvia tekijöitä, mutta jos ne nopeasti käydään läpi, niin on puhuttu tietysti siitä, että kun keskuspankkien setelikoneet laulaa ja rahan määrä kasvaa, niin eikö se sitten suoraan ulahda tuonne inflaatioon ja sitä kautta korkojen nousuun, niin ei. Tämä rahan määrän kasvun yhteys inflaatioon on itse asiassa aika epävarma loppujen lopuksi. Toinen tärkeä pointti on se, että keskuspankit ei ole luopunut inflaatiotavoitteesta. Kotitalouksien säästöt voi purkautua totta kai nopeasti tässä keväällä, kun päästään ikään kuin koronan jälkeen sille kevätlaitumille. Jos ne säästöt purkautuu nopeasti, jos ne purkautuu esimerkiksi palvelukysyntänä ja palvelutuotanto on edelleen aika matalalla tasolla ja palvelutuotannon kapasiteetti on matalalla, niin totta kai voi olla inflaatiota, mutta sillä on hyvin suurella todennäköisyydellä vai hetkellinen vaikutus inflaatioon. Talouskasvu on kiihtymyssä maailmalla. Kiinassa puhutaan 8% talouskasvusta, Jenkeissä puhutaan siitä, että ylikuumeneeksi tämä jo tämä talous. No joo, se on totta, talouskasvu kiihtyy, mutta se talouskasvu on varsin hidasta Euroopassa ja Suomessakin. Ja toinen pointti on siinä, että valtiot on kyllä jumistan varsin iso velkataakan alla. Eli tätä niin kuin koronousua ja keskuspankkien taholta tulla kovin helposti näkemään. Tätä venettä ei haluta keikuttaa kovin helposti. Digitalisaatio ja muut megatrendit on puhuttanut korona-aikaa. Mitä ne aiheuttaa hintatasoon, niin voi sanoa, että summa summarum, että siellä on sekä deflatorisia että inflatorisia tekijöitä. Demografiasta on kirjoitettu hyviä lappuja siitä, miten demografia tulee kiihdyttää hintojen nousua ja sit aiheuttaa korkojen paineita. Näin on. Demografia vaikuttaa kaikkeen, mutta demografiakin tulee kiihdyttää hintakehitystä pitkällä aikavälillä. Eli korosta ei ole semmoiseksi mustaksi joutseneksi tässä talousnousussa. Se on enemmänkin semmoinen musta elefantti, sen koronousu pitäisi kyllä meidän kaikkien huomata, kun se aikanaan sieltä tulee. Toisin sanoen, korot ei nouse lähiaikoina hyvin suurella todennäköisyydellä. Se tarkoittaa sitä, että tuo alueellinen eriytyminen tulee edelleen jatkumaan Suomessa. Eli siinä mielessä mitään uutta tuohon niin kuin isoon kuvaan ei tule. Se tapahtui silloin finanssikriisin yhteydessä ja nyt jatketaan siinä mielessä samalla raiteella. Kaupunkistuminen tulee jatkumaan. Meillä on vuoteen 2040 mennessä tai tullaan vuoteen 2040, meillä on enää 53 kasvavaa kuntaa, väestöltään kasvavaa kuntaa, meillä on 259 väestöltään taantuvaa kuntaa, ja tämä kaupungistuminen tulee jatkumaan vilkkaana tästä tämän vuoden kompuroinnista huolimatta. Tämän vuoden aikana, tai tuossa viime vuonna,
kasvuseuduilla väestönkasvu hidastui, siis se jatkui, mutta nyt tämä pääkaupunkiseudulla hidastui huomattavasti, aiheuttanut tietysti pelkoja ja kysymysmerkkejä siitä, että miten käy sijoittajakysynnän, jatkuuko se sijoittajakysyntä. Tämän väestökehityksen lisäksi, jos me katsotaan tässä oikealla puolella, niin vuokrakehitys on hidastunut ihan selvästi. Uudet vuokrasuhteet on solmittu paljon halvemmalla kuin vanhat. Jatkuuko sijoittajakysyntä? No jatkuu korot matalalla? Kyllä jatkuu korot matalalla. Se tarkoittaa sitä, että sijoittajakysyntäkin tulee jatkumaan. Se näkyy myös meidän asuntotuotantokyselystä. Viime vuosina suurin osa asuntokuntien lukumäärän lisäyksestä on tullut tänne vuokra-asuntopuolelle. Aleksi Randel puhuu tästä omassa esitykseen vähän enemmän, mutta jatkuuko sijoittajakysyntä siitä huolimatta, että vuokrien kasvu on hidastunut? Kyllä jatkuu lähivuosina. Se on ollut meidän keskeinen driveri tässä kaupungistumisessa. Kiristyykö asuntolainoitus, kiristyykö sijoittajan verokohtelu? Aleksi Ronne puhuu siitä vähän myöhemmin. Mä muistutan vaan tässä kohtaa, että kun puhutaan kerrostaloista ja taloyhtiölainoista, niin kyllä meidän taloyhtiölainojen määrä on ollut suoraan suhteessa tuonne kerrostalo-aloituksiin ja kerrostalon rakentamiseen. Tämä matala korkotaso, mistä puhuin, ja tästä sijoittajakysynnän, mistä puhuttiin äsken, niin on mahdollistunut meidän tässä Suomessa tämän kaupungistumisen toisen aallon. Muistutan vaan, että miten tämä on suoraan yhteydessä siihen kasvukeskusten rakentamiseen ja taloyhtiölainan kysymys. Nopeasti käytiin asuntorakentamisen perustekijöitä läpi, mutta se miksi käytiin niitä kuitenkin tonkin verran läpi, niin päästään sanomaan, että asuntorakentamisen yleiskuva tulee siis pysymään ennalla. Me tullaan menemään suurin piirtein niillä samoilla raiteilla. Että matalan jatkuva korkotaso pitää sen sijoittajakysynnän ja alueellisen eriytymisen voimissaan. Ne riskit kumpuaa sieltä lainsäätäjän toimesta. Se sijoittajakysyntä ei sieltä putoa, ellei sitä niin kuin pudoteta. Pientalojen kysyntää tulee ihan selvä kasvu. Summa summarum, viimeinen kalvo. Koko meidän ennuste yhdellä kalvalla, eli viime vuonna rakentaminen putosi sen supistumisen suurin piirtein prosentin, tänä vuonna supistuu ehkä noin 2%, käytiin alkuun läpi se, että mistä tämmöinen negatiivinen ennuste tulee, ja ensi vuonna päästään sitten nollan tuntumaan, jossain hyvässä maailmantilassa päästään kasvuunkin, mutta tällä hetkellä niistä perusfundamenteista johtuen, niin meidän ennuste on tämmöinen aika vaimea. Asuntopuolella volyymit on laskenut muutaman vuoden tänä vuonna pikkasen plussalla viime vuoden hyvistä aloituksista johtuen. Ensi vuonna sitten tullaan vähän alaspäin. Niin kuin äsken käytiin läpi, yleiskuva pysyy ennallaan. Toimitilan rakentamisessa vähän miinusta, ensi vuonna sitten kasvuun. Ne epävarmuustekijät, mistä puhuttiin, niin on siellä pitkään rasittamassa, mutta ensi vuonna sitten jossain semmoiseen pieneen kasvuun. Korjausrakentaminen on voinut viime vuonna, koronavuonna, olla hyvinkin lähellä nollaa, mutta meidän ennusteessa nyt edelleen puhutaan myös puolikkaasta. Sikäli kun tautitilanne antaa myötä, niin tänä vuonna prosentin kasvuun, ensi vuonna sitten 1,5% kasvuun. Ehdottomasti kasvava toimiala, mutta epävarmuutta tietysti täälläkin niin toimitilojen osalta ja kuntien heikon taloustilanteen osalta, mutta et kasvusuuntaan mennään. Maa- ja vesirakentamisen puolella ennustetta viime syksyyn verrattuna pikkasen parannettu, mutta kaksi laihempaa vuotta on tulossa. Viime vuosi mentiin julkisten satsausten ansiosta varsin kovalla tasolla, mutta nyt sitten pikkasen laihempaa vuotta on tulossa. Mutta 35 minuuttia jaksoitte kuunnella. Mulla ei tämän enempää ole kalvoja, että mennään seuraavaksi Aleksin puheenvuoroon, ellei tähän väliin nostit jotain akuutteja kysymyksiä. No niin, hyvät mediaedustajat ja tilaisuuden läsnäolijat, Aleksi Randel, rakennusteollisuuden toimitusjohtaja tässä äänessä. Jounin hyvän esityksen pohjalta, joka pohjusti myös tätä allekirjoittanut osuutta ja viestiä tässä, niin on hyvä jatkaa. Eli otsikolla Uuden talouden kasvu tarvitsee kaupunkien dynamiikkaa, ja jos otetaan sieltä seuraava dia, niin ennen tätä koronakriisiä keskusteltiin aika paljon makrovakaudesta, nimenomaan kotitalouksien velkaantumisen osalta, jossa tietysti asuntolainoituksen osuus sekä asunnon ostajien että asuntosijoittajien osalta on ollut merkittävästi kasvava, ja osuudet ovat kasvaneet merkittävästi. Nyt sitten koronakriisin aikana makrovakaudesta on varmaan keskusteltu enemmän valtioiden ja julkisektorin velkaantumisen näkökulmasta. Tässähän on
on ollut hallitusomalähtöisesti ja esillä ennen tätä koronakriisiä tämä kotitalouksien velkaantuminen ja sijoittajakysynnän sijoittajien rooli laajemminkin ja ollut esillä tämä taloyhtiö. No ensinnäkin on ollut esillä tämän kuluttajien kotitalouksien velkakaton asettaminen uutena sääntelynä kokonaan tässä suomalaisessa sääntelymaailmassa. Sitten on ollut esillä yhtiölainojen sääntely, tiukkakin sääntely, joka niin kuin Jouni edellä hyvin kuvasi tuolla graafien kautta, on ollut se tekijä, joka on mahdollistanut tämän matalan korkokannan lisäksi sitten tämän sijoittajakysynnän ohella tämän määrän vapaarahoitteista asuntotuotantoa, joka on toteutunut toisin sanoen ilman tätä yhtiölainamallia, niin tätä määrää asuntoja ei olisi markkinoille tullut. Ja tietysti sitten tämän sijoittaja, ennen kaikkea piensijoittajien osalta, on ollut sitten keskustelussa viime aikoinakin tämä verovähennysmahdollisuus näiden yhtiölainojen pääomavastikkeiden osalta ja sen mahdollinen poistaminen ja ylipäätänsä se, että onko asuntosijoittaminen tässä laajuudessa on niin kuin jonkinlainen jopa ongelma ja jos tätä asiaa nyt sitten katsoo tietysti siihen tätä makrovakausasiaa ja keskustelua hyvin vähän itse asiassa vielä ennen tätä koronakriisiä ehdittiin peilaamaan ehkä asuntopolitiikkaa laajemmin tai kaupungistumiseen tai muihin yhteiskunnallisiin tarpeisiin, joihin pitäisi vastata, kuten työvoiman liikkuvuus ja työllisyysasteen nosto. Toivotaan nyt sitten, että kun tämä keskustelu tässä etenee, nämä sääntelyhankkeetkin etenevät todennäköisesti, niin myös tämä keskustelu laajenee näihin muihin ulottuvuuksiin tämän asian ympärillä. Mutta tietysti jos katsotaan tässä kuviossa sitten sitä, että mitä asuntokuntien koko kehitykselle on tapahtunut, niin nähdään tietysti, että tämä yksin asuvien tai pienten kotitalouksien, yhden hengen kotitalouksien asuntokuntien määrä on ollut suhteellisesti kaikkein suurimmassa kasvussa. Ja tietysti tämä linkittyy myös tähän työvoiman liikkuvuuteen ja kaupungistumiseen. Ja selvä on tietysti ollut se, että tähän tarpeeseen on pitänyt vastata. Ja kun keskustelu on ollut myös se pienten asuntojen rakentamisen määrä, niin tähän se tietysti osaltaan kytkeytyy. Joskin samaan aikaan niin kuin Helsingin osalta, jossa ehkä tänä vuonna näyttää, että ihan päästä siihen hyvään tulokseen, mitä viime vuonna, niin vastaavasti sitten yksiöiden pienten asuntojen suhteellinen määrä asuntokannasta ei kuitenkaan kasvanut, vaikka mielikuva varmaan on, että rakennetaan vain pitkälti pieniä asuntoja. Jos vastaavasti sitten katsoo tätä asuntokuntien hallintamuodon mukaan tätä kehitystä, niin vaikka viime vuosina tuettua ARA-asumista, ARA-vuokra-asuntoja on rakennettu varsin hyvällä tasolla ja viime vuonnakin se oli hyvin elvyttävää, niin siitä huolimatta niin se kasvu ja millä tähän kaupungistumisen asuntotarpeeseen on vastattu on tuo vapaarahoitteinen asuntotuotanto, tuo omistaja-asumisen, kuluttajien omaan käyttöön asuntotarpeisiin hankkivien asuntojen määrä lienee noin 30, Jouni voi korjata, että menee väärin, noin 30% osuudella siitä, mitä tällä hetkellä näitä vapaarahoitteisia tehdään. Ja sitten taas, mitä tulee tähän muuhun tarjontaan, niin kysymys on nimenomaan pitkälti tästä sijoittajakysynnästä. Ja siinä sitten tietysti piensijoittajien osalta, kun nämä hankinnat kohdistuu sitten näihin gryndikohteisiin, niin se myös tietysti hajauttaa sitten niitä vuokra-asuntoja myös laajemmin kuin sitten vaan näissä kohteissa, jossa sijoittajat sitten hankkivat ymmärrettävästi niin kuin kokonaisia vuokrataloja omistuksensa. Et sitten se kysymys sitten, että onko tämä ongelma ja voidaanko tätä kaupunkien dynaamista kasvua tukea ilman tätä vapaarahoitteista vuokra-asuntotuotannon määrää. Ja nyt kun tullaan tähän sääntelyyn, niin onko mitkä sitten sen vaikutukset ovat, jos tätä yhtiölainaa säännellään liian tiukasti. Rakennusteollisuuskaan ei ole kokonaan sanonut niin, etteikö näitä voisi säännellä, mutta että jos niitä säännellään sillä tavalla, että työkalu niin kun menettää tehonsa, niin sitten ollaan tietysti tilanteessa, jossa
joka voi muodostaa sitten ongelmaksi tämän tuotannon toteuttamiselle. Ja se velkakattokysymyskin on suomalaisessa maailmassa sitä aika vähän vielä keskusteltu, ja kysymys sitten, että tarvitaanko sitä vai voidaanko luottaa siihen, että pankit riittävästi sitten arvioivat kuluttajien velanottoja ja maksukykyä, sitä kautta sitten tästä voidaan varmistua, eikä tule sitten tämmöisen velkakaton byrokraattisuuden kautta sitten muita ongelmia, vaikka nyt sitten nuoremmille asunnonostajille, joilla on paljon tulevaisuudenuskoa ja kassavirtaa, mutta ei välttämättä niin paljon sitä henkilökohtaista tasetta sitten vielä muodostunut. Ja tietysti sitten tämä sijoittaja vähennysoikeus näiden yhtiölainen pääoma vastikkoiden osalta, sitä on käsitelty viime aikoina tällaisena niin kuin veroetuna tai viitattu jopa niin kuin yritystukiin muotoiseen tukeen näiden osalta, mutta siinäkin on kuitenkin hyvä muistaa, että mahdollisuus vähentää tämä pääomavastike vuokratulosta ei ole suoranainen veroetu siltä osin, että vero kyllä lankeaa maksettavaksi sitten myöhemmin, jos nämä asunnot myy. Mutta että meiltä aika vahva viesti siinä, että ennen kuin liian tiukkaa sääntelyä, että tähän sääntelyyn ryhdytään, on syytä riittävästi kyllä sitten arvioida näitä muita näkökulmia asuntopolitiikkaa laajemmin ja tätä dynamiikkaa ja työvoiman liikkuvuutta ja näitä tavoitteita, jotta sitten ei jouduta sille tielle, että niitä asuntoja ei synny riittävästi, jolloin sitten aika varmasti sitten sekä vuokra-asumisen että omistusasumisen hinnat lähtevät nousuun. Ja tässä kuitenkin Suomessa on nyt viime aikoina onnistuttu naapurimaita, vertailukelpoisia naapurimaita paremmin huomattavasti. Jos Jouni ottaa vielä seuraavan dien, ehkä tähän lopuksi vielä se, että rakentamiseen on ylipäätänsä kohdistuu valtavia paineita. Tietysti siihen, että ylipäätänsä pystytään vastaamaan kasvukeskuksissa uudisasuntotuotannon tarpeisiin, joka tarkoittaa sitä, että niin kuin nähtiin tuo tonttipula tuolta edellisestä kyselystä, meidän jäsenkyselystä, että missä se pullonkaulat on, niin kyllä tämä tarkoittaa huomattavasti suurempaa määrää täydennyskaavoitusta, täydennysrakentamista, ja tullaan myös parhaillaan niin kuin valmistelussa olevan maankäyttö- ja rakennuslain uudistamisen, että tuoko tämä ohjaava lainsäädäntö tähän keskeiseen kysymykseen niin kuin ratkaisuja. Toinen kysymys sitten on se, että jos halutaan elää sen 1,5% lämpenemisen puitteissa ja vastata sekä ilmastonmuutoksen torjuntaan että toisaalta ilmastonmuutoksen sopeutumiseen, niin tämän korjaus- ja uudistamisrakentamisen määrä pitäisi vähintään kaksinkertaistaa Suomessa. Ja tietysti viime aikoina myös Euroopan unionin tasolla on tehty paljon politiikkaohjelmia ja tavoitteita, ja nyt tietysti Suomen kestävän kasvun ohjelman ympärillä on keskusteltu tästä asiasta ehkä enemmän kuin koskaan Suomessa näistä tarvittavista ilmastopanostuksista, investoinnista ja teoista. Ja kun sitä rakennetusta ympäristöstä tulee, niin sitä Suomen päästöstä noin 37% rakentamisesta, vaan 4% rakennusmateriaalista, siitä vain puolet. Eli se rakennettu ympäristö, energiatehokkuus ja uudistaminen on paljon isompi kysymys kuin uusien rakennusten energiatehokkuus. Ja nyt jos nähdään, että mikä se korjausrakentamisen taso tällä hetkellä on, ja jos se on siellä 1,5% tasolla, niin se ei kyllä riitä niin kuin tähän näihin tavoitteisiin pääsemiseksi, eikä myöskään tämä kaavoituksen määrä ja tahti ja täydennysrakentamisen määrä, jota tällä hetkellä pystytään tekemään, koska sitten se pidempi elinkaari ja käytettävyys näiden rakennusten ympäristöjen osalta niin vaatii niiden uudistamista, ja siihen on välttämättä saatava niin kuin joustoa ja muuntomahdollisuuksia enemmän kuin mitä tällä hetkellä on. Ja tietysti sitten vielä tämä infrakysymys, joka nyt ei ole niinkään ollut esillä niin kuin monissa muissa maissa tämän EU-rahoituksen, elpymisrahoituksen yhteydessä, mutta no yleisesti ottaen niin sekä kaupunkien välillä, alueiden välillä, että kaupunkiseutujen sisällä ja kaupungeissa, niin tämän infran merkitys entisestään kasvaa ja sen osaltaan sitten mahdollistaa ja vivuttaa tämän asuntotuotannon. Ja myös sitten, kun ajatellaan, että rakentaminen palauttaa niitä veroja kuitenkin sen melkein 50%, niin sitä kautta myös varmasti sitten yhteiskunnalle tuo sen ne panostukset osaltaan takaisin, mutta tietysti toivottaisiin, että tämä infrakeskustelu myöskään ei unohda ja ymmärretään, että mikä kytkentä sillä on myös sitten asuntotuotannon aikaansaamiseksi Suomessa. Mutta näillä viesteillä haluan osaltani päättää tätä tilaisuutta, ja nyt sitten niin kuin aiemmin todettua, niin Jounille kysymyksiä ja itsekin mielelläni vastaan, jos niitä on.
Joo, kiitos. Mä olisin vähän utelias tietämään, että sanotaan, että jos tämä vaikuttaa toimitiloihin jollain tavalla sitten tähän uuteen normaaliin pääseminen jossain vaiheessa, eikö se ole aika todennäköistä, että vanhaa toimitilaa, sellaista, joka ei oikeastaan kauhean hyvin toiminut nytkään, saati sitten uudessa uljaassa maailmassa, niin sitä jää hirvittävästi vapaaksi. Niin millä tavalla tämä niinku uusiutuminen sitten tapahtuu? Onko siellä jotain arviota, muutetaanko enemmän asunnoiksi, puretaanko? Onko tästä jotain käsitystä? Tuohon varmaan pystyy yritykset vastaamaan kaikista parhaiten, mutta varmaan silloin meillä täytyy olla joka tapauksessa toimiva niin kuin lainsäädäntö ja hallinto tämän asian, tämän tavoitteen saavuttamisesta. Saadaan kaikki vähäkäyttöiset tilat parempaa käyttöä. Lyhyt vastaus, onko Aleksilla jotakin? No näin varmasti, mitä niin kuin järjestelmätasolla voidaan tehdä, niin tietysti se, että miten lainsäädännön ja politiikkatavoitteen kautta ohjataan tätä voisi sanoa täydennyskaavoitusta, rakentamista, mahdollisuutta sitten niin kuin näiden olemassa olevien rakennusten elinkaarta pidentää ja lisärakentamisella, uudistamisella tehdä sen mahdollisuuksia, käyttötarkoituksia muuttaa, että kuinka helppoa tai vaikeaa tämä on, niin on varmaan oleellinen kysymys, ja että ne tehdään tavalla, että niihin löytyy myös sitten se rahoitus. Tämä korjausrakentamisen rahoitus, erityisesti sitten rahoituksen saatavuus näihin muutoksiin, erityisesti näiden kasvukeskusten ulkopuolella, on myös semmoinen lisääntyvä kysymys jo ihan asunto-osakeyhtiöidenkin kannalta, mutta varmaan tässä asiassa niin kuin joustavampaa kaavoitusta ja hankelähtöisempää kaavoitusta tarvittaisiin. Eli Laura Lähdepuori kysyy, että kun asuntorakentajat varautuvat vilkkaaseen vuoteen asuntoaloituksissa, mutta sitten kuitenkin nähdään, että asuntorakentaminen maltillisesti hidastuu, eli avaatko vielä tämän, että mistä tuli nämä kaksi? Niin, siis meillä niin kuin asuntotuotantokysely, niin kuin sanoin, niin painottuu tuonne isompiin yrityksiin, ja siinä ei ole oikeastaan kysymys mistään niin kuin luvatusta aloitusten määrästä, vaan siinä on kysymys siitä että yritykset varautuu tiettyyn tuotannon tasoon, ja sitten sitä katsotaan pitkin vuotta, että onko tämä se tuotannon taso. Eli ehkä suorempi vastaus kysymykseen on se, että en usko, että rakennetaan joka vuosi 40 000 asuntoa tähän niemennokkaan, ja silloin se ennuste on jotain pienempää kuin se 40 000 tästä nyt ainakin nämä muutama vuosi eteenpäin. Eli semmoisen 41 000 tuotannon tasoon ei meidän ennusteessa uskota. Rakennusteollisuus.fi kautta suhdanteet, niin siellä on nyt koko paketti saatavilla. Kiitos kaikille.